meikäläisen nimi on John Lux ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tää video aina on, että mä sain uuden lakin viiva Niilo 22. Juu. Eli mä sain Niilo 22 lippalakin. Haluatko ne nähdä? Siinä on. Niillä on lippalakki. Joo. Tänne sen laki mä sain. Hikipanta.fi tilattu. Tässä on lintu, minä Niilo 22 on joskus piirtänyt pikkupoikana kuulema, minä mä olen ymmärtänyt. Joo. Näin on. Joo. Tätä ei tarvinnut unboxata, koska äiti oli jo avannut tämän paketin jo. Vaikka mä olisin itse halunnut, mutta ei. Joo, tänne. Lippalakki. Mitä se on ne mieltä? Et joo. Mun mielestä tää on ihan hieno. Et. Se on sitten Niilo 22 pikkulinnun tai joku lintu tää on, mut sai Niilo 22 linnun kuvan. Joo. Näin on, mutta joo. Se oli sitten varmaan moro. Tilaa. Nyt on toukokuu, niin tilaa.